Upea voitto meiltä, että kaveri pääsi tekemään maalin sit pilkusta, mutta me ei lannistuttu siitä, vaan uskottiin loppuun asti, että me hoidetaan tämä peli ja saadaan 3 pistettä. Taas mentiin pikkuaskel eteenpäin, että oli tuloksellisesti murheellisen Lahti-pelin jälkeen, mikä ei, siinä oli pelissä paljon hyviä asioita, niin käytiin muutama asia läpi ja sanoin ennen peliäkin, että on hieno olla tämmöisen jengin kanssa tekemisissä, että vaikka tulokset ei ole sitä, mitä ollaan haluttu ja pelikään ei ole sellaista, minkälaista ollaan haluttu, niin jätkät on tosi rauhassa. Totta kai ne on pettyneitä, harmittaa, missä ollaan, mutta siinä on semmoinen hirveä halu kääntää tämä juttu. Ja se on ainoa, mitä me voidaan tehdä. Ei se voittaminen, häviäminen, se ei tee mitään eroa siihen. Se on vaan, että me joka päivä viedään meidän peliä eteenpäin ja sitä kautta se tulee sieltä. Tänään aloitettiin loistavasti, sen jälkeen vastustaja pääsi vähän mukaan. Tuli 1-1 tasoitus Tokalajaksolla, alkukaudesta olisi vielä selkäranka niksahtanut meiltä, ei mitään, mutta me nostettiin nyt seuraavalle askelmalle ja uskottiin loppuun asti siihen voittoon ja upea viimeinen tai toinen maali. Itse asiassa molemmat maalit oli loistavia, oli hieno maali. Sehän on niin kuin, että me voidaan paljon puhua, että me tehdään asioita oikein ja me tehdään ja totta kai se on onnistumiset ruokkii sitä itseluottamusta ja se rentous kasvaa ja se tietyllä tavalla se energiakin kasvaa, että mitä meillä on nyt käynyt alkukaudessa, meillä on saatu niitä onnistumisia, silloin toisen energiatasot nousee, meidän niin kuin laskee siihen. Tuo on hienoa, kun tulee tuohon loppuun. Se on faneille loistava kannustus tänään keskuskenttäraikassa, oli hieno pelaa. Vaikeat olosuhteet, mutta silti yritettiin pelaa futista ja oli hieno futismatsi. Eka puolen aika oli aivan mahtavaa olosuhteita. Se oli hitkeä saanut yhtään mitään. Joo, ei, se oli todella hyvä ja siellä syöteltiin ja tiedettiin, missä ne välit oli ja oltiin harjoiteltu niitä ja se kertoo meidän pelaajista, että ne todella haluaa tehdä se duuni ja kuuntelee, kun käydään videoita läpi ja asioita. Että se on hieno asia. Mutta sitten toka lähtö, totta kai, kun kaveri lähtee niin uhkarohkeasti ajamaan sitä peliä takaa ja laittaa paljon liukkaalla kentällä paljon painetta meidän linjaa. Meillä oli muutama mahdollisuus tehdä se toinen maali. Oli ehkä lähempänä kuin IFK on se tasoitusmaali. Mutta sitten yksi pallon linjan yli liukas kenttä, vähän liukastutaan, vähän pieni kommunikaativaikeus, pilkku, mikä ehkä kuvastaa sitä, missä tilanteessa me ollaan, että asioita tuommoisia tapahtuu, mitä ei pitäisi missään nimessä tapahtuu. Ja peli 1-1, vastustaja saako hurmuksen päälle, ei meni toiseen suuntaan, me lähdettiin, että me voitetaan se. No Eva Puolijalle kiinnitti huomiota siihen, että teidän aktiivinen karvaus peli ylhäältä saakka sotki täysin pitkin peliin. Joo, et se on totta kai, se oli ihan harjoiteltu juttu ja meillä on juoksuvoimaisia pelaajia, me halutaan tehdä se, että oli tarkoituksena, että pannaan IFK ahtaalle, niin kuin tehtiin. Että IFKhan yritti varmaan prässistä meitä, mutta me pelattiin hienosti siitä läpi. Että se on seuraava askel, mikä me halutaan ottaa, on se, että me pystytään prässää kovaa ilman palloa, olla tosi aktiivisia. Sitten kun me saadaan pallo, sitten me ollaan edelleen aktiivisia, mutta me ei kohelleta sen pallon kanssa. Vaan me löydetään ne oikeat hetket, milloin mennään nopeasti, milloin mennään hitaan hyökkäyksen kautta, että siinä vielä harjoitellaan siinä, mutta silloin kun me prässätään ja ollaan aktiivisia, niin se on hienon näköistä. Joo, aikaksi mä haluan vaan sanoa, että mä oon piru ylpeä jokaisesta äijästä, joka tuolla kentällä oli, että annettiin kaikkemme. Mutta sitten kaksi tosi tyhmää nukahdusta ja sitten valitettavasti maksoi sitten 2 maalia. Et mun mielestä multa ei ansattu mitään, mutta mun mielipiteellä ei tässä nyt ole mitään merkitystä. Et meillä oli mestoi, olisi pitänyt tehdä niitä maaleja. Tässä on tulossa. No vähän tuossa voi peisata, että me oltiin pelillisesti selkeästi parempi joukkue, että SIK oli viimeistelystä tänään parempi. Kaikessa muussa me oltiin selkeästi edellä. Ei muuta. Eka puoli aika, voi sanoa, että teissä aika surkein yhtään laukosteista maailmaa. Joo, SIK sai yhden laukauksen. Me aloitettiin heikosti, se oli ihan selkeä juttu, että me aloitettiin heikosti, mutta... Sopiiko niiden aktiivinen karvaspeli teidän suunnitelmia? Ei, se oli kyllä meillä ihan rakenteellinen ongelma, että me oltiin vartti kenttäryhmitystä 4-4-2 tuommoiseen 3 keskikenttää, niin se oikeastaan, että meidän keskikenttä tuli liian ylhäällä, mutta sitten puoliajan edetessä, niin kyllä me saatiin niin kuin sitä niin kuin omaa peliä käyntiin, että mun mielestä se oli selkeä, niin kuin ihan pirun hyvää tekemistä ja SIK sai hallittua palloa, mutta se oli oikeastaan taas SIK hallitsi palloa siellä omalla puoliskolla, ja sitten siinä selkeästi nukahdettiin siinä SIK maalissa. Mutta toinen puoli kuitenkin
selkeästi meidän. Meidän kerho.